Eilen torstaina Suomen hallitus on tehnyt merkittävän esityksen laista, joka asettaisi rajoituksia ministerien välittömälle siirtymiselle yksityissektorille tai edunvalvontatehtäviin ministeripestin päätyttyä. Tämä niin sanottu ministerikarenssi voitaisiin määrätä korkeintaan 18 kuukaudeksi, mikä tarkoittaa sitä, että ministerin siirtyminen esimerkiksi yrityksen johtotehtäviin tai edunvalvontatehtäviin voisi estyä, jos se nähdään mahdollisesti ristiriitaiseksi. Tarkoitus on torjua ilmiötä, jota kutsutaan pyöröoveksi. Tämä ilmiö viittaa siihen, että poliittiset päättäjät siirtyvät nopeasti yksityiselle sektorille hyödyntämään tietoa ja verkostoja, joita he ovat saaneet julkisessa virassa. Ministerikarenssi toisi käytäntöön selvän säännöstön, joka estäisi tällaisen eturistiriidan syntymisen. Aikaisempaa lainsäädäntöä asiasta ei ole ollut Suomessa, vaikka jo Sanna Marinin hallitus yritti ajaa läpi vastaavaa lakia vuonna 2022. Se kuitenkin raukesi eduskunnan työkauden loppuessa. Nyt esitetty laki asettaisi ministerille velvollisuuden ilmoittaa uudesta työtehtävästään erilliselle karenssilautakunnalle, joka arvioisi tilanteen ja päättäisi mahdollisesta karenssista. Karenssin aikana ministeri saisi korvausta, joka vastaisi ministerin palkkiota, eli noin 135 000 euroa vuodessa. Tämä varmistaisi, ettei karenssi merkitsisi taloudellisia menetystä ministerille. Laki on tarkoitus ottaa käyttöön vuonna 2027, mikä antaa aikaa valmisteluille ja siihen liittyville tarkennuksille. Tämä esitys on osa laajempaa eurooppalaista pyrkimystä estää korruptiota ja parantaa poliittisen päätöksenteon avoimuutta, ja sen odotetaan vahvistavan luottamusta poliittisiin instituutioihin Suomessa.